Hei rakkaat seuraajat. Tervetuloa Suhamotin päivään. Manageri. Mitä? Avaimet jäi. Kiitos kun seuraat. Ei me päästä sisään. Joutuu valmistautua tällä. Tiukka aikataulu. Hei look, I bought you a new hat. No way. Yeah, it's yours. Really? Thanks bro. Saira vessa. Rekvisiitot on mukana. Kello on 9.15. Meillä on mielenkiintoinen päivä tulossa. Noni, tulkaa seuraaja. Isoveikka, me ei jakso pitää tätä Isoveikka! It's not my guess. Isä onnistuu myymään tämän kämpän, niin... Toh! Tää olis hyvä nyt, kun en tarvitse kännykkäänä, nyt se voi... Niin, no nyt tarvitse, kun ei se toimi. Niin, isä lupaa ostaa sinulle se uuden pleikkari. Kuto... Vitun... Kutosen vai pitosen, mikä oliko? Onpas vaikeata, lällällällä. Ne näytti vähän osumaa. Mut hei, onneksi ei käynyt tälleen nimittäin. Tässä oli näitä nauloja, niin noin olisi voinut osua mua nassuun. Niin... Ensi kerralla ollaan vähän varovaisempi sitten, eiks niin? Kyllä, kyllä. Kyllä, kyllä.